Tänään me pelataan random pelejä. Ja nää random pelit on tullut mun pikkusiskolta. Ja niin, näissä peleissä ei oikeastaan ole mitään järkeä. Mä en muista mikä tämän pelin nimi oli. Ollenkaan. Ja joo. En mä tiedä. Me ei pelata näitä kuin pari kierrosta. Maksimissaan. Mä en yhtään tiedä mikä peli tää edes on. Hello, soldier. Welcome to the scientific research facility of... You have been assigned a task to trap the chicken, but the problem is that the chicken is not a normal-sized chicken. During the experiment, the chicken has grown bigger than the average human-sized dot, and it has become really violent. You have to trap the chicken into a cage in the shed without harming the chicken because it is a successful experiment, and we would like to have more experiments on it. Good luck and be safe. Se oli kana. Ja nyt mä olis häkis. Häh? Ei ole mennä. Me pääs pois täältä. Apua. Siis ei, miksi mä en pääs pois? Okei, se oli hieno kenttä, kato. Kauheasti mainoksia. You have to go find a screw first, which later you will need to open the vent and follow arrows to find the screw. Meanwhile, an evil chicken is looking for you. You have to escape from it. Mun pitää käydä hakea ruuvimeissani ilman, että toi kana huomaa mua. Okei. Ei mä pelaa tästäkään paljon, mutta mä vähän tälleen kokeilen mitä. Tää oli vähän oudon näköinen ja muutenkin toi apina ehdotti tälleen. Itse kävelee tälleen. Se voi vissiin tulla takapidellä. Ai jumala. Se voi tulla tänne, joten mä olen toistaiseksi tulossa. Mitäs mä oon? What? Entäs? Noniin. Miksi mä voin ottaa sitä? Se voi tulla tästä. Tässä se on. Oi! Mä kuolin. Okei. Mä lähdetään chapter 2. You have to go find... Oikeesti kun mun pitää viedä se sinne. Missä se typerä chicken on? Eli mun pitää mennä siitä sille sivulle. You have to... Joo, moi chicken. Se näkyy nyt. Se näkyy. Se ei voi tulla tänne ilman tulosta.
Mä en tiedä kauhupeli. Pitäisi olla kauhupelejä vai tämmösiä hauskoja pelejä? Ei pelkkiä kauhupelejä. Nyt mä menen tästä. Pelataan, en mä tiedä, tää Maria, mun pikkusisto, laittoi tän, niin mä en tiedä. Tää näyttää Grannyltä, joten miksi me pelattais taas Grannyä? Se ei oo random peli. Tää on Granny 3. Miksi sä teet tän aina mulle? Miksi mun pitää aina pelaa näitä pelejä? Vedetään nyt ainakin aluksi easyllä ja... Niin, musiikki. Ei oteta musiikkia tällä kertaa. Katso. Noniin. Okei. Ja vedetään nyt aluksi tällä ihan normaalilla. Ja musiikkia mä en laita, koska muuten tästä kuullaan kauhean kovaa. Mä pistän ääni vähän lujemmalle. 26. Mulla onkin 74. Mitä sulla on 74, mulla on 26. En mä tiedä. Äläkä huuda. Otanko? Mä kysyn vaan, miksi mä meen tänne. En mä tiedä. Sä haluat laittaa keksejä mulle. Mitä? No, mikä järki? Granny on mun takana. Ei vielä. Mut... Häh? Tajun nyt. Ollaskaan. Joo, tajusin. Sun ei tarvi puhua koko ajan, koska tää on sun video. Nyt mun takana on joku. Ei. Vieläkään. Nyt mun takana on joku. Nyt siellä on joku. Mitä? Ei siellä ole vieläkään ketään. Nyt siinä oven takana on joku. Ihan 100%. Joku mun takana tai oven takana on joku. Jep. Kannatpa. Miten mä en kuollut, kun se oli kuitenkin haulikko? Tai itse asiassa varmaan kuolin, mutta mikä järkeä tässä pelissä olisi, jos olisin kuollut? Aha. Tämmöstä. Käsikuva. Mut eihän mä pääset pois. Onks täällä joku näppy jossain? Mikä toi on? Lockpikki. Pitääks se niinku hold? Toivotaan, ettei tässä nyt ekana tuu joku tyyppi. Tässä pitäisi olla mun mielestä Granny ja Reppa. Mä en tiedä jos löytää rinnassa ollenkaan. Mä oon vaan nähnyt videoita. Ja, moi. Moi. Mä nimen sut nyt Teuvoksi. En tiedä miksi. Sun nimi on nyt Teuvo. Teuvo. Mikä? Oi, Granny! Granny. Mikä toi on? Mikä pitää ääntä? Okei. Mä taisin selvitä. Toivottavasti. Enkä nyt kuollut. Katsotaan kuka tohon tulee. Gradpa taisi olla kuuro. Jos mä en ihan väärin muista. Niin Granny tulee tohon. Noin, mä sanoin. Hei Granny. Se näki mut. Mitä se näki mut? Mun oikeesti kylmät väreet. Kiva veri. Okei.
Voitko mennä? Mun mielestä minä vähän cheat-dealailee. Mitä? Slendriina! Miten tää toimii? Mitä? Mitä? Mä puhun sun gräfit tänne. Katsotaan tuleeks. Se ei kuitenkaan varmaan ihan näin kauastuu. Ellei se on joku supermummo, että se kuulee ihan kaiken. Tuli. Ei se vielä ainakaan tullut. Se tuli. Ja. Moi. Noniin. Täällä turvassa ja sitten lähden täältä, mutta tätäkään mä en varmaan pelaa kauhean kauaa. Mä menen vikaan peliin tämän jälkeen. Ainoa asia, mikä mun vahvistaa, että mä näen vikaan. Ei tuleeks se? Moi! Mene. Sun mailas tulee tästä kaapista läpi. Oikein hivelöi mua täältä. Moi. Do you want to play hide and seek? Ei oikeesti nähnyt. Kyllä typerä mummeli, jos ei oikeesti nähnyt. Eikö se oikeesti nähnyt mua? No niin, kohta tulee mailaa. Ja sit mä kuolen. Tulikin siinä. Ihi, moi, kiva maila. Tulee oikein hivelöi mua. Lähtikö? Niin se lähti. Hi, honey. What? Ui, se on syö. Se on siili. Granny on siili. Katsotaan miten se on. Onko se kostos? Mua pelottaa. Se on siinä. Monta verkkiä. Mikä tämä on hauska? Grappa! Ei saa kiinni mua vanha kakka. Ei minä jumi oveen! Jos toi vanha kakka saa mutkin kiinni. Onneksi se on kuuro, niin se ei ehkä kuule, että me tiputaan jotain juttuja, mutta kyllä niitä tulee silleen Jau! Kiitava mummeli! No niin, rip. Täällä on pari karhamasta. Katsotaan. Siis kuuluu ääni. Noniin. Katsotaan voiko se tulla tänne. Noniin, moi Rani. Mut mä oon ollut täällä häkis kiltisti koko ajan. Mä jäin tähän hyllylle. Tosi kiva. No mut voitais lopettaa nyt tää peli ja mennään vikaan peliin. Delete one part nähtävästi. Ja tykätkää ehdottomasti, jos haluatte lähinemmälle. Jos tykkäätte katsoa näitä, niin tykätkää videosta, jos haluatte näitä lisää. Ja ehdottakaa toki kommenteissa näitä pelejä, mutta mulla on vain mahdollista ottaa puhelinpelejä. Joten mulla on vain mahdollista ottaa puhelinpelejä, joten te ette voi laittaa mitään konepelejä. Tää on vähän tylsää, kun tää näyttää, mitä pitää tehdä. Mainoksia kaikissa peleissä. Aha. Find Rocker. Cool. She doesn't eat sweets. Aha. Use your emojis.
Scare Oranges. Onks tää niinku... Toinen läpettaan tai toinen katoo tai... Aha! Tämmöstä nyt. Okay. Make the bed. Yeah. What's with the bike? Aha. Semmosta. Se ei ollutkaan kauhea... Mistä löytää tommoselle ruohalle, jos on tolleen ylhäällä? Mutta eikö ne jalatkin haise? Ihan. Aha. Joo, se on munakoisa. Pretty, I guess. Yeah. Okay. Find Christmas tree. Mutta on kiveä. Toi on kiveä. Jaha. Find A. Häh? Okei. Semmosta. Häh? Ja oota. Näin. Them. What is so heavy? Tuollakin käsi. Mä vedän vielä yhden kentän. Sitten mä päätin, että me vedetään vielä yksi peli. Jonka mä päätin. Koska miksei. Aha. Joo. Noniin. Mennään vikan peliin nyt. Koska mä päätin, pelata vielä yksi peli. Ja tämän kerran vikapeli on, en mä tiedä, joku peli. Tää näytti vaan hyvältä, niin mä pelaan tätä. En tiedä mikä tää on. Oh my god, niin söpö. Missä mä... Onks niinku joku kakumpaan nyt? Hauska tän näkyy. Tää on outo tää ääni, mitä tää olento päästää. Tää syö. Tuolla on onks tää niinku leikkipaikka? Tää on niinku lasten tämmönen leikkialue. Koska tää vähän näyttää siltä. Mutta en mä voittanut. En mä voittanut.
En tyhmä. Mä vedän vielä yhden kentän ja sitten lopetetaan tänään. Ja muistakaa tykätä, jos haluatte uuden osan. En ottanut mitään tarkkaa määrää, mutta mä voisin kokeilla tehdä sillä, mä teen viikoittain aina random pelit video. Ja muistakaa ehdottomasti ehdottaa niitä pelejä, koska en mä voi vaan ikuisesti näitä pikkusiskon pelejä pelata. Ja muistakaa, että mä en voi pelaa konepelejä, joten laittakaa vaan niitä pelejä, mitä saa niinku puhelimella. Mobiilipelit ja nää tämmöset. Ja haluatte tilatkaa kanavaa ja kommentoikaa, jos haluatte Granny 3 vähän lisää. Voisin pelastaa kans lisää. Jähän, mä voin juoda syödettä junankin. Se oli vika ja nyt voitanko? En voittanut ihan vielä. No mut mä lopetan tällä kertaa, joten se olisi tältä erää moro. Tai no niin. Tältä erää se olisi moikka. Ai niin, ja muistakaa tilata kanava. Tykätä videosta ja kommentoida. Bye bye.